tässä on taas Sini for YAsta ja mä pahoittelen etukäteen, että tämän videon laatu on todennäköisesti tavallista huonompi, nimittäin mä nyt kokeilen, että onnistuuko tällä mun uudella puhelimella kuvaamaan. Ja tällä kertaa on aiheena kirjoittamista video ja kirjoittamisesta lähdetään viimein käsittelemään tätä aikaisemmin on toivottu aihetta editoiminen. Eli editoimisen alkeet. Editoiminen ei tosiaan ole mikään mun oma bravuuriala. Mulla on tässä ihan hirveästi opeteltavaa, mutta mä ajattelin, että lähdetään tämmöisistä niinku ihan alkeista periaatteista tai tämmöisistä aloittelevamman editoijan kannalta olennaisimmista jutuista liikkeelle. Ja tosiaan, niin vaikka silloin, jos perinteisen kustantamon kautta julkaisee kirjan, sillä on kustannustoimittaja, niin jo ihan sitä varten, että saa edes itsestä käsistään ikinä lävitse missään kustantamossa, niin on todella hyvä opetella itse editoimaan omaa tekstiään, ja se tosiaan kuuluu ihan kirjailijan toimenkuvaan siitä huolimatta, että esilukijoita ja kustannustoimittajakin on olemassa, niin ne eivät tiedä kaikkia duunia sun puolesta. Lähdetään ensimmäisenä liikkeelle asiasta, joka nyt ei ole se, joka ekana kirjassa korjataan, mutta nyt ainakin tämmönen ilmeisin, että oikein kirjoitus. Vaikka se kustannustoimittaja on olemassa, niin sellaisen käsikirjoituksen lähettäminen sinne kustantamolle, joka vilisee lyöntivirheitä ja jossa on kaikenlaisia kieliopivirheitä heti ekalla sivulla, niin ei herätä luottamusta. Kyllä sitä oikein kirjoitusta pitää ihan itse opetella ja myöskin niin saattaa olla, että lukijat keskittyy johonkin olennaisempaan, kun oikein kirjoituskin on kunnossa. Tokihan se on niin kuin kaikkein tärkeintä olla täydellisessä kondiksessa tai mahdollisimman täydellisessä kondiksessa vasta siinä vaiheessa, kun se meidän kirja menee painoon, mutta kyllä se kaikkia helpottaa, jos enimmäkseen on reilassa josta ennen. Sitten toisena asioina fokalisointi. Tällä siis tarkoitetaan sitä, että kenen näkökulmasta tämä kerronta kertoo asioita. Ja aika useinhan tämä on aika yksinkertaista. Silloin jos on kysymys jostain minäkertojasta, niin no, sen henkilön minäkertojan näkökulmasta asiat kerrotaan. Mutta silloin kun on kysymys kolmannesta persoonasta, eli kerrotaan hän muodossa, on ulkopuolinen kertoja, niin sitten varsinkin aloittelevilla kirjoittajilla voi helposti tapahtua tällaista, että tämä rupeaa vähän heittelehtimään tämä näkökulma, että onko tämä nyt niinku semmoinen ulkopuolinen kertoja, joka ei tiedä näiden hahmojen ajatuksia vai tunteeko se vaan tämän päähenkilön ajatukset, jonka näkökulmasta tämä eniten kerrotaan huolimatta siitä, että siinä hänen muodossa on. Että tapahtuu helposti tällaista NS-headhoppingiksi, tätä kutsutaan enkuksi, eli päästä päähän hyppelyä, että yhtäkkiä se fokalisointi vaihtuukin, että ensin oli kirjaläisen ja sitten onkin kuninkaan näkökulma ja sitten onkin naapurin näkökulma ja lukija hämmentynyt. Ja tässä tulee helposti vähän semmoinen amatöörimainen kuva. Eli kannattaa tsekkailla silloin, kun sitä käsikirjoitusta lukee, että miten siinä oikein nyt se fokalisointi menee. Sitten kolmas juttu. Toisto. Että on semmoisia asioita, että pakosti toistuu koko ajan, niin kuin vaikka ja-sana. Mutta jos nyt joka sivulla, jokaisesta hahmosta kerrotaan, että heidän rintalihaksensa värähtelivät, niin voit ehkä ajatella, että ehkä näistä muutama pitäisi poistaa tai korvata synonyymeillä, että alkaa jo vähän puuduttaa. Et se toisto voi olla niin kuin asioiden toistamista, että sama asia selitetään monta kertaa, tai se voi olla ihan sanatason toistamista, että samalla sivulla vaikka sama sana koko ajan toistuu. Ja etenkin jos se sana on joku semmoinen tosi huomiota herättävä, niin tämä alkaa sitten vielä enemmän sitä lukijaa häiritä. Mulla itselläni just siinä käsiksessä, mikä mä kirjoitin tänä kesänä, niin ihan hirveästi tällaisia sanoja, jotka vaan toistuu. Mä jo kirjoittanut itselleni semmoisen muistilapun, että apua näille pitäisi tehdä jotain. Sitten neljäs, täytesanat. Tää on kans vähän semmonen, että vaikeasti niin ehkä selitettävä. Nää, mulla itsellä on ollut esimerkiksi semmosia täytesanoja, varsinkin teininä kirjoitellessa, että mä halusin hirveän tarkkaan sanoa, että melkein oli jotain ja sitten, että kuitenkin ja sitten näitä tämmöisiä sanoja niin kuin melkein ja kuitenkin, jotka oli molemmat oikeastaan enimmäkseen on aika turhia sanoja, niin tuli sitten jatkuvasti ja kiinnipäätteitä kaikkiin sanoihin. Ja sitten se lauseet oli koko ajan sellaista, että sanoin melkein, kuitenkin, joo. Eli
Nämä on, voi olla toistuvia sanoja, mutta pääasiallinen juttu näistä sanoista on se, että kun otetaan ne pois, niin se lause ei oikeastaan muutu siitä miksikään. Korkeintaan se on vaan parempi, mutta että yhtään vähempää merkitystä siinä ei ole. Tästä tunnistaa nämä tämmöiset ihan turhat sanat. Seuraava juttu, loogisuusvirheet. Eli nämä on nyt semmoisia juttuja, mulla itsellä esim. Käynyt, että hahmo on kohtauksen alussa silleen, että sillä on niinku teepaita ja sitten seuraavalla sivulla sillä onkin pitkähihanen. Eli nämä on tällaisia niinku juttuja, jotka ei vaan niinku täsmää. Nämä voi olla myös semmoisia, niinku, että aurinko laskee vaikka on aamu tai hortensiat kukkii vaikka on talvi. Että niinku kaikenlaista tällaista pikkulipsahtelua voi tapahtua. Toinen tälle loogisuusvirheelle sukuoleva juttu, jota editoimisessa yritetään korjata, niin on juonen aukot. Ja tää on nyt tähän astisista jutuista isoimman editointitason juttu. Kun editoimisessa voi ehkä ajatella, että on se pintataso ja sitten niinku vaikka pintaremontista voisi ajatella, tai sitten on se pahin putkiremontti tai koko talon alusta rakentaminen. Niin juonen aukot on tää, missä lähdetään tutkimaan sitä ihan kaikkein syvintä tarinarakennetta, että onko tässä nyt mitään järkeä, että olisiko kotkat vaan voinut tulla ja lentää ja viedä sinne tuomiovuorelle ja ei olisi tarvinnut koko reissua tehdä, että jonkun verran juoniaukkoja yleensä tarinoissa loppujen lopuksi jää, ja kuten näistä, että mä rupesin puhumaan näistä Starustormusterista kotkista, niin voitte päätellä, niin erittäin kuuluisissa ja erittäin suosituissakin tarinoissa niitä juoniaukkoja on, mistä kaikki valittaa, mutta silti näitä kirjoja rakastaa. Mutta siinä vaiheessa, kun sitä kirjaa varsinkin on vielä tekemässä, niin sen käsiksen kanssa, niin jos vaan siellä bongaa jonkun juoniaukon, jonka voi mukavasti täytellä, niin se on hyvä tehdä. Ja muutenkin niin kuin joku yksi juoniaukko jossain, niin voi ehkä mennä vielä jotenkuten lukijoilla läpi, mutta sitten jos se on niinku ihan täyttä emmentaalia ja aukko aukon perään, niin sitten yksinkertaisesti lukija ei vaan niinku ollenkaan pääse tähän tarinaan sisälle ja pysty pitämään sitä uskottavana. Tyylin yhtenäisyys. Ja tässä on niinku kysymys semmoisesta asiasta, että minkä tyylinen tämä käsikirjoitus on. Et jos on esimerkiksi kirjoitettu johonkin Shakespearean erittäin ylevään tyyliin, ja sitten yhtäkkiä siellä vaan henkilöhahmo sanoo, että voi paska, niin sitten se ei ehkä ihan tyyliin sovi. Tai sitten jos on tämmöinen niin kuin todella rosonen minäkerronta täysin slangilla, ja sitten yhtäkkiä siihen tuleekin semmoinen pari sivua jotain runollista, ylevää kuvailua, niin tämäkin voi vähän niin kuin hämmentää lukijaa. Tokihan tyylillisiä kikkailuja voi tehdä silloin, kun ne on tietoisia ja ne tarinaan sopii, mutta melkein aina, jos on niinku YO-käsaria juonellista tekemässä, niin se, että sillä kuhokäsiksellä on yhtenäinen tyyli, niin on yleensä se, mihin pyritään, jos ei ole niinku joku erittäin hyvä perusteltu syy tehdä muuten. Aikamuodot. Mä esimerkiksi kokonaan ton veden vallassa kirjoitin alun perin imperfektissä mennessä aikamuodossa, ja sit kun mä kirjoitin sen jälkeen muit osia presenssissä, niin mä sen jälkeen, kun mä uudelleen kirjoitin sen veden vallassa, niin mä muutin sen kokonaan presenssiin. Ja tällaisessa helposti voi tapahtua sitten, että jää sinne lapsuksina muutamia vääriä aikamuotoja. Tätä voi tapahtua, vaikka ei muutteliskaan sitä tarinansa aikamuotoa, ihan vaan siksi, että ajatusvirheenä yhtäkkiä kirjoittaakin eri aikamuodossa, tai sitten joku hankalampi muistelukohtaus, ja sitten kirjailijalla nyt ihan välähdä, että miten sinä aikamuodot tässä kohdassa menee. Mutta tosiaan myös tämmöinen näitä editoinnin alkeet juttuja niin on se, että yrittää käydä läpi sitä käsiksestä, että mikäs aikamuoto tässä pitäisi olla missäkin kohtaa, ja että ne on paikallaan. Sitten toka vika juttu, joka ei ole niitä helpoimmista päästä, hahmojen johdonmukaisuus. Erityisesti jos on niin kuin kirjoittava juoni edellä, voi helposti käydä silleen, että no mut kun mun päähenkilö nyt vaan pitää nyt mennä tässä ja murhata kuningas, mut sitten tähän asti se on ollut, kun on kirjan itse asiassa tämmönen nikkupilli, joka ei saa yhtään mitään aikaan, mut nyt se yhtäkkiä saa raivakohtauksia tappaa tämän kuninkaan, kun juoni vaan nyt vaatii sitä. Tämä on tämmöistä, mitä voi tapahtua, että etenkin jos on vaan etukäteen mielessä se juoni, ja sitten
hahmot pitää saada tekemään ne tietyt asiat siinä, niin yhtäkkiä ne tuntuu käyttäytyvän omalle luonteelleen vastakkaisella tavalla, tai sitten niiden motivaatio tehdä ne asiat ei tunnu ihan kunnollisilta. Ja tämän takia niin kannattaa siinä vaiheessa, kun editoi, niin vielä katsoa sitä hahmojen johdonmukaisuutta, mutta joko tapahtumia tai sitten niitä hahmoja, jos ei asiat täsmää. Ja sitten viimeinen asia, mikä ei ole mikään helppo juttu, asiavirheet. Että Google laulamaan tai sitten asiantuntijalle kyssäriä, että mitenköhän tämä nyt purjehtiminen tapahtuu ja minkälaisia automerkkejä sitä onkaan maailmassa ja millä tavalla hakkeroiminen toimii. Että ihan mitä tahansa saattaa joutua yrittämään selvittää. Ja ihan kokonaan asiavirheetöntä lopullista tulosta harvoin tulee. Aina voi tulla joku lukija, joka tietää enemmän ja sitten huomaa, että nyt tässä kasvaa tämän kukka väärän kuukauden aikaan tai ihan mitä tahansa sellaista pientä. Et asiavirheitä pitää yrittää välttää, asioista pitää yrittää ottaa selvää, jos pystyy, mutta helposti niitä jää, mutta siitä huolimatta, jos vain mahdollista, niin asiavirheitä kansi välttää. Ja tässä oli nyt muutamia tällaisia niin kuin editoinnin alkeet juttuja. Tässä ei menty kovin syvälle, tämä oli vähän niin kuin tämmöinen aloitus, että minkälaisia juttuja esimerkiksi editoimisessa voi ottaa huomioon. Ja itsellä mulla on tässä ihan hirvittävästi vielä oppimista ja olisi ihan hirveästi editoimista vielä itse tehtävä nyt tälle mun ensi keväänä julkaistavalle kirjalle tässä vielä ennen kuin sen deadline edistyy, mutta yritetään nyt tällä kanavalla yhdessä minä jo tein, niin oppia lisää näistä editoimisjutuista ja voi tätä videon alla laittaa kyssäriä, että mistä te haluaisitte tietää lisää tai ootteko ihan eri mieltä jostain, mitä mä tässä sanoin. Moikka!